Moikka, minä olen Susanna, 19-vuotias Joensuusta. Minä harrastan elokuvia ja sarjoja ja käyn lenkillä ja rullaluistelen. Pidän huumoritajuisista miehistä ja lihaksikkaat kädet kiinnostavat. Tulevaisuuden haaveeni on tehdä töitä mielenterveysongelmaisten nuorten kanssa. Haluaisin matkustaa Thaimaahan ja kierrellä Thaimaan saaria. Minussa on parasta huumorintajuni ja suorasanaisuuteni. Lähetän 7:n lukijoille terveisiä ja hyvää kesän odotusta.